We want information. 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 Who are you? The new number two. Who is number one? You are number six. I am not a number. I am a free man. Jumalauta Juudas, päivää. Kangan sanalla päivää. Perkele loppuu muistikamerasta. Tos valintatalo. Jäädään vielä auton alle, kun tulee. Yes. Kyllä. Kai sitä vois valintataloon mennä poikkeamaan. Yes. Morjesta, morjesta. Asiaa on. Joo. No niin, seriiriä. No niin. Niin. Morjesta, herra johtaja. Herra. Mitäpä täällä? Mikä täällä murisee, hä? Mikä on mun ikuisuusprojekti tuo huoneessa? Täällä. Yritin pitää Windowsin, mutta vittu sitä pitää puttaa. Jaha, täällä on tommosia. Neljä kaljaa mennyt jo. Eikö enempää on mennyt? Joo, täällä on tuttua. Tuttua, joo. No mitä se Jani sieltä sai? Tuliks sä moikkaamaan? Pasia moikkaamaan. DJ Patee tusti mukaan. Niin, karva tuli, jää. Niin. Joo, siinä on poika harjoittelee. Mitä vittuja noja. Ei kun tää on tää saatana vesiä. Onks tää joku vittu vesijärjestetty näytönohjakortti sulla? Ei. Vai mikä toi? Ei toi. Putki muutenkin menee. Tippu järjestetty. Vau, tse. Oo, saatana mudattu vee. Jees. Tämmönen paikka on se varmaan 03. Kyllä. Kyllä vaan.